Ja mä lähtisin kysymään, että olet elänyt pitkän ja varmasti monivaiheisen elämän. Mikä on ollut tärkein oppi, jonka olet kantanut mukanasi? Minä olen saanut lapsena semmoisen kasvatuksen jo, että rehellisyys on se, joka tässä maailmassa kannattaa, ja sitten työelämä. Että nämä on se, millä mennään eteenpäin. Ne on äärettömän hyviä sanotaan neuvoja ja oppeja meille kaikille. Onko sota-ajalta jäänyt mieleesi jokin erityinen muisto, joka on kulkenut mukana sinä kaikki nämä vuodet? Niin, sota-aikahan mulla alkoi vuonna 1943, mä menin 3. luokan nostomiehenä sotaväkeen 18-vuotiaana. Ja Riihimäellä sain siellä pikkusen tykistökoulutusta, mutta loppujen lopuksi minun koulutukseni oli radiokoulutus, että minusta tuli radisti sitten vaan, että minä sitten sota-aikana otin vastaan noita komentajalta tulleita tietoja ja välitin niitä patterille radiolla sitten näitä, ja sota-ajan muiston oli minulla ainoastaan nämä tykistökeskutukset, mitä me saimme siellä niskaamme, ja sitten ja tämä, että kun tuli maataistelukoneita, tuli kovasti aina siinä, ja kun meillä oli hevosvetoinen tykistöpatteristo, niin että nämä saatiin aikoinaan aina sitten suojaan, nämä eläimet, että niille ei tapahtunut mitään. Että varsinaisiin sotataisteluihin minä en joutunut ollenkaan koko sodan aikana. Kovaa työtä joutui tekemään. No sitä joutui tekemään ilman muuta, ja semmoinen huolihan tieto oli näitä radiosta ja patteristosta ja radiosta ja näistä eläimistä tietenkin sitten kanssa, minkä kanssa kuljettu. Kyllä. Mitä sinä toivoisit, että tämän päivän nuoret oppisivat arvostamaan elämässä sellaisia asioita, jotka kantavat läpi vaikeidenkin aikojen? Niin siis tuohan on ainoa, että työhän on se, joka vie eteenpäin. Ja rehellisyys on kaiken A ja O. Ja että Suomen kunnioitus, se on iso asia, ja yleensä ystävien ja tuommoisien kunnioitus ja vanhempien kunnioitus, nehän on semmoisia, joita nuorien täytyy huomioida. Ja sitten toi on just, että Suomen puolustusvoimillehan täytyy antaa oma asemansa sitten, että sitä on kyllä olisi myös hyvä noudattaa, jotta saataisiin tämä maa pysymään itsenäisenä. Olit hiljattain mukana veteraanien muistopäivän tilaisuudessa Hämeenlinnassa ja sait muistopäivän yhteydessä juhlarahan, jossa näkyvät veteraanin, sotilaan ja nuoren henkilön profiilit sekä rosoinen Suomen lippu. Miltä sinusta tuntui, kun näit sen? Oliko siinä sinun mielestäsi onnistuttu kuvaamaan sukupolvien tarinaa? Minun on vaikea sanoa tähän mitään, että mitä se kuvaa, mutta siis yleensä minä olen aika paljon saanut tuonne justi sodassa olostani kaiken näistä kunnioitusta tullut noita mitalia ja tuommoisia. Tämähän olisi minulle suuri asia saada rahapajalta tämmöinen tunnustus, että mä en ole osannut kuvitellakaan ollenkaan, että mitä tämmöistä tulee, mutta kyllä mä olen kiitollinen, niin siis sanotaan just kaikille sekä asevelille, että sotainvalidille ja veteraanille, heidän kanssaan. Minä olen viime aikoina sitä työtä kovasti tehnyt, ja kaikki nehän on siihen just vaikuttanut tämmöiseen, että minä tämmöisen tunnustuksen sitten saan. Se kiitos vaan. Eli kun katsot pitkää elämää taaksepäin, niin. Mikä asia saa sinut yhä hymyilemään? Minut saa hymyilemään se, että koska minulla on ollut niin hyvä elämä. Mulla on lapsuus ja nuoruus ja työelämä
mulla on kaikki mennyt oikein sillä tavalla, kun mä olen itse halunnut. Ja kaikki on ollut semmoista, että ei missään ole ollut semmoista, että mitä jälkeenpäin joutuisikin katumaan. Kaikissa olen omasta mielestäni onnistunut. Aivan mahtava asia. Mulla on vielä yksi kysymys sitten tähän vielä, että miltä tuntuu, kun ihmiset yhä muistavat ja kunnioittavat teidän sukupolveanne näin vuosikymmenten jälkeen? Siis minusta tuntuu siltä, että minua on muistettu liikaa, mutta se, että kyllähän se on iso asia, että noin meitä sotaveteraania annetaan heille arvonsa ja tämä on päinvastoin tälle tulevalla nuorisollekin on semmoinen osoitus siitä, että kyllä yhteiskunta pitää kansastaan huolta, että en minä muuta osaa sanoa, mutta kaikesta olen kiitollinen, mitä minä itse olen saanut.